Sunnuntai tulilla. Sadonkorjuu vuoka. On hyvin samantapainen kuin Karjalan paisti oli tuossa ihan vasta-aikoihin. Mutta nyt sattui tulemaan kaikkia näitä aineksia, niin tämä Karjalan paisti oli pakastimessa. Ja sitten näitä sain työpaikalta. Jättiherkkusieniä, ruusukaalia, sipuleita. Niin nehän on valmistettava nyt. Niin tehdään näistä semmonen yhtenäinen pataa nyt sitten ja paistellaan se 3 tuntia. Niin en ala Karjalan paistin valmistusta kuvaamaan silleesti vaan. Vaan. Tee semmosia pääpiirteistä tai jotain mitä erilaista tulee ja silleen, niin kuvaan niitä kohtia.